Terve, maistellaan taas. Tää on varmaan jo monille tuttu. Hartua limonadi omena. Mä oon jotenkin mieltynyt tähän makuun, mutta tehdään se nyt teillekin tutuksi, ketkä ette ole vielä tutustuneet tähän. Niin. Meikäläisellä on tuollainen pieni muki tuossa. Siis huomatkaa, pieni. Kirppari löytyy ja nääs tuo lasi. Puolen litra leka. Maistellaan. Jotenkin etäisesti tulee mieleen sirkusaakkoset. Itse asiassa yllättävän vahvastikin tulee mieleen sirkusaakkoset. Joo. Semmoinen laksitsimainen omena, joka menee hiukan sitruksen puolelle. Mutta siis pahuksen hyvä. Ihan 5/5 kamaa. Joo, ei tässä sen enempää pölistä. Katsellaan seuraavassa videossa.